Terve. Lähdetäänpä katsomaan, minkälaiset nuo pureiluksiin lisävalot, kun me otettiin yhden pois pikkupaneelista. Lähdetäänpä katsomaan, miltä se näyttää nyt. No niin, terve. Tässä videolla mä esittelen mun päivitettyä viimeisintä lisävaloa projektia, ja tässä olisi niin kuin korolla omat pitkät, ja sitten mulla on pureiluksin tonni 70 C ja S keulassa, sitten on pureiluksin Black Bus S560 ja kaikki on pureiluksin Black Boosteja, niin tässä on tonni 70 suora. Se on tässä. Ja sitten tässä on nuo kaarevaa ja sitten tuon pikkupaneeli. Ja sitten katsokko pikkusen zoomataan, niin tuonne metsänreuno on varmasti semmonen 500 metriä. Tai en tiedä, olisiko 800 metriä. Ja tuolla näkyy niinku tietä tuonne, missä näkyy aurausviitta. Ja se olisi tämmöiset valot mulla on. Ja tämmöiset valot mulla on. Ja nämähän valot saa valostorelta. Valostoreita ja sieltä merkkikohtaiset tuotteet. Mette pureiluksiin, siellä on kaarevaa, siellä on suoraa, siellä on pyöriä, siellä on paneelia. Kaikki on tämmöisiä laidasta laitaa. Varmasti löydät itsellesi niin mieleisen sinne vaan katsomaan. Ja mä oon hommannut valostoreita, niin kuin äsken sanoin, ja olen todellakin tyytyväinen. Ja nämä kyllä näyttää niin piru hyvin, että mä oon enemmän kuin tyytyväinen näihin. Ja nyt vielä tulisi lyhyt paneeli, tuo 560, se on se pitkän kantamaan valo, niin sen tilalle varmaan tulee vielä yksi, sen tilalle tulee pureiluksi Huntera S tonni 50, mutta siihen mä säästän nyt rahaa, ja sitten kun mä saan rahat kokoon, niin mä en ota hommaa sen, ja voisin tässä ajaessa vähän ottaa videota, minkälaista tämmöisillä näillä on ajaa. Katsotaanpa nyt, miltä se näyttää ajaessa. No niin, lähdetäänpä liikkeelle katsomaan minkälainen näillä pureiluksilla on ajaa. Mä otan päälle. Noin tässä on vähän, anteeksi kuvaan heiluminen. Ja heiluminen, tuo on vähän huono tämä tieto. Vanha metsä tai niinku peltotie, niin tähän menee yhteen kylään mutta mä pidän tässä jalustasta kiinni samalla kun mä ajan. Niin tosiaankin mä oon todella tyytyväinen näihin, ja aluksi tämä pureiluksmerkki lähti siitä, kun mä ostin, kato Motonetista ostin ensimmäisen valon, ja se nyt ei ollut mistään kotoisin. Ei se nyt sitä voi vaatia kuin 70 euroa, vaan mitä se oli. Mutta sitten valostoreita rupesin kattohan ja tilasin ensimmäisen 560. Se ei ole tämä, mikä nyt on kiinni. Tämä on niin erilainen 560. Niitä on muutama eri, kolmia vai neljä eri mallia. Sitten tämä S-tonni 70 tuli markkinoille. Ja sen mä sitten hommasin kans, ja sitten mä piti vaan tämä yksi pikkupaneeli hommata mutta sitten tuli kuitenkin, että hommasin tuon kaarevan, kun oli tarjouksessa, ja ne on tosiaankin valostoreita hommattu kummat kaikki pureiluksit, ja jossain vaiheessa kun saa vaan asennettua, niin on pureiluksin muutossarja, ledi muutossarja
O4 tulee näihin. Ja tuota, taas heilahti vähän se, kun kävi käsi, mutta tuohon jalustaan. Mutta tuota, tämmöiset on ajaa. Ja mä kyllä sanon, että ne on kyllä pirun niin kuin mukavat ajaa. Pirun mukavaa niin kuin ajaa pimeällä ja pitkällä reitillä, tiedätkö, tämmöisillä valoilla. Tuota, mä en tiedä, näkyykö tämä, näyttääkö tuo koko totuutta tuo, vaikka se on 4K, mutta mulla on tuota, tämä on, niin kuin, tämä on kyllä pirun niin kuin, aivan hirviä nämä valot. Että tosi moni on tiedätkö sanonut, että on hyvät valot ja on että näillä oikeasti näkee. Ja kyllä mä niin sanon, että mä oon niin ihan samaa mieltä. Ja tosiaankin kun mä hommasin nämä, tämä ton S, eikö ton 70 C ja tuo 560, tuo vähän överiämpi malli 560-sestä, niin tuli sitten uusi tuotesarjaperhe Palostorelle pureiluksi Panthera. Ja niitä on kolmia eri mallia. On jota pientä mallia, on keskimallia ja sitten on isoa mörkyä. Ja mua se iso mörkö kiinnostaa eniten. Se on S Purelux Panthera S tonni 50. Ja koska suuri on kaunista ja suurella tai vähän paljon, niin kuin vanha mies sanoi mulle, kun mä olin oikein pieni, niin sanoi että reiluudella ja paljolla pärjää aina, mutta vähyydellä ja niukkuudella ei oikein pärjää mitenkään. Niin mä oon sitä yllättävän paljon käyttänyt ja elänyt sen mukaan, niin tässäkin asiassa on tepsinyt se, mitä mä oon minkä elämäohjelmaa sain siltä vanhalta kyläukolta, joka oli oikeasti persoona, mutta nyt ei mennä siihen. Niin tää on vähän mutkikasta ja tämmöistä möykkystä, että ihan hyvin tämä niin kuin, tää on vähän se tärähtää, mutta ei se mitään. Pien toisella kädellä, kato, oikealla kädellä tässä koko ajan jalustassa kiinni ja yritän pitää mahdollisimman vakana ja näkis saa otettua videokuvaa. Ja ja tosiaankin Valostorella löytyy paneeleita ja pyöreitä ja työvaloja ja vaikka minkälaista valoa jokaisen makuun. Ja mä hommasin nämä pureluksis, niin kuin mä sanoin aikaisemminkin sieltä ja oho, tämäpä on mennyt huonoksi. Oi. Niin, sieltä hommannut ja mutta tämä, se on vaan huono, tai en mä tiedä, huono omahan vika se on, tai niinku omasta yltiöpäisyydestä ja tästä yliampu, niinku kun joku sanoo, että yliampuvaa, niin nyt mä voisin käyttää sitä tässä asiassa, että yliampuvasta jota tyylistä niin tästä lisävalojen suhteen, niin tulee aika kallista. Aika, niin kuin, siinä on kuitenkin haitta puoleensa, että vaikka mä toissa viikolla vai sitä edellisellä viikolla tämä mun Toyota Corolla E90 tuli laturivaihosta. Sillä on nyt 80 amperinen laturi. Ja se on suuri, mikä sopii ihan heittämällä paikalleen. Ja jos haluaa isomman, esimerkiksi 120 amperisen, niin pitäisi niin sanotusti vähän askarrella ja tehdä korvia ja sitä sun muuta tuonne koneeseen, mutta se onkin vähän isompi juttu. Voi valtavaa, mitä möykkyä täällä on. En nyt tässä vaiheessa alkanut siihen, että on tää hemmetin hyvä luotettava auto ja tiedätkö varma toiminen, mutta jos haluaa oikeasti ruveta harrastamaan tätä lisävaloprojektia ja harrastaa niin sanottu lisävaloita, kun tämäkin on eräänlainen harrastus, niin kuin poppivehkeet tai sitten joku
tämmöiset, niin tämä on samanlainen harrastus ja tämä on mun harrastus, tämä lisävalojen harrastelu. Ja, niin tämä harrastus, totta kai niin jokainen harrastus maksaa, niin tämä on aika, en mä tiedä, se todellakaan kalliimmasta päästä on, mutta ei tämä missään halvimmastakaan päästä ole. Ja tuota, se olisi kaikista paras semmoinen, semmoinen vaikka Toyota Hiluxi, 5 tai 6 paikkainen, mutta katoin tuossa huvikseni, katoin nettiautosta, katoin semmoista hintoja, niin ne on jatkohytille, mihin sopii enemmän kuin 2, niin 50 000 ylöspäin, niin ei ehkä ihan se, mutta niihin semmoiseen justiin saisi hyvää ison laturi sun muuta. Ja nyt tullaan semmoiselle toiselle kylätielle, joka menee toiseen kylään. Tässä onkin vähän pitempää suoraa ja vähän pitempää mutkia, että ei ole noita jäkkinäisiä, että näette vähän valojen valokeilaa ja vähän miten se täällä on uusi sora vissiin laitettu näköjään täällä tiellä, että vissit on levennettykin viime kerrasta, kun mä ajoin täällä, siitä on oikeasti kauan, viimeksi kesällä mä viime tai keväällä ajoin täällä, nyt en oo ajanut, nyt on, mun mielestä on vähän levennetty. Mutta tosiaankin jokaisella on oma harrastus ja tää on mun harrastus, nämä lisävalot. Ja saanut löytänyt tuon valostori on niinku mulle oma semmonen mieleinen ja semmonen kauppa, missä on todella hyvä asiakaspalvelu ja laaja valikoima ja ammattitaitoista asiakaspalveluja, tietoa ja sun muista. Ai että mikähän mulla on päällä? Joo, mulla on 3. Ehkä mä katsoin, että pitäisi käydä tankillakin. Torstaina tosiaankin lähden reissuun, niin se sä noita tsekkaan. Aattelin tehdä tämmösen videon ennen sitä reissua. Mä en tiedä, että tuleeko reissusta sitten reissusta, että tuleeko mitään videota. Tää palataan 4. Uskaltako tuolla laittaa? Joo, uskalta. On nämä kyllä pirun mahtavat ajaa. On tää kyllä niinku, ja vielä näyttää näin hyvin, vaikka ei ole lunta maassa eikä puissa, niin siitä tulee kuitenkin video, kun lumi tulee maahan ja puihin, niin varmasti näyttää vielä paremmin. Oi että, kauheita kivejä täällä. Tämä oli tällainen video ja voihan mä tätä vielä jatkaa, kun nyt tulee tämmöinen vielä auki olemmin. Joku voi näyttääkin aika hyvin Oi. Tosiaankin suosittelen, jos oot etsimässä, kuka katsoo videota, jos oot etsimässä noita laadukasta ja eikä hinnalla pilattua lisävalua, joka oikeasti näkee jolla oikeasti näkee ja niin on tuo Pureluxin tuo S560 ja niitä on kaarevaa mallia ja sitten on tieliikennekäyttöön mallia ja sitten on tieliikenne ulkopuolella tarkoitettua mallia. Niin niistä voi valita Ja sitten mun mielestä vielä on valostorella on vielä yksi semmoinen S560, missä on parkkivalot samassa ja sieltä löytyy varmasti mieleinen ja sitten mä niinku hommasin tuon Pureluxin tuon
S50 ensimmäisen ja oli se niinku pirun kauaksi näki, mutta mä halusin katon leveyttä ja leveyttä halusin tiedä, kun valokeilla oikeasti, niinku oikeasti leviää. Niin sitten tuota hommasi ensimmäisen tuon S1070 ja mä heijastuin sitten saman tien niin siihen ja tuli tosi leviä, siis tosi leviä. Niin nyt mä voin laittaa, nyt lähtee niinku kaarevaa ja kaarevaa 1070 ja tuo S560 perästä, niin tämä niinku näyttää tuota pelkällä sillä 1070 S Black Boostilla, niin nyt on pelkästään se. Ja sitten tuota mä laitan taas tuo kaarevaa ja 560 ja laitan tuon, nyt on niinku nuo kaarevaa malli ja tuota tuo pureluksia S560 on peräänsä. Ja nyt, ootapa väärä katkaisija. Nyt on tuota kaikki valot tuota, käytössä. Ja tuota, niin yhdistelmäkeila on tosi niinku mieleinen. Se ei ole niinku, se ei nota häikäisä silmiä eikä väsytä silmiä niin nota pitkässäkään ajossa. Ja on tosi tuota mieleinen silmälle tuota tämä valokeila ja valo värilämpötila näissä valoissa. Ja nyt me tullaan tähän semmonen kylä kuin Salon kylä. Niin tää laittaa kohta lisävalo pois, kun tullaan kylälle. Voi häikästä ihmisiä. Tuolta ei tuu ketään. Ei tuu. No ei se mitään periaatteessa haittaa, vaikka on lisävalosta, kun ei tuu ketään vastaan tai kävele. Nyt tullaan taas yhdelle peltoaukiolle, niin näkyyköhän kamerassa tuota pikkusen voisi tuota. Nyt tuota voisi nähdä paremmin, kun mä zoomasin vähän tuosta objektiivista. Zoomasin objektiivia vähän sen. Tuntuu, että nuo katuvalotkin nöyrtyy minun valojen kanssa. En mä tiedä, että kuvittelenko mä vaan että tuntuu vähän, että nuo katuvalotkin vähän nöyrtyy minun lisävalojen rinnalla. Nyt tulee taas pitkä suora. Tää vielä odottaa vähän aikaa tätä videota, kun tulee vielä semmonen pitkä tää semmonen niinku loiva mutka, missä on peltoaukiota ja pellon toisella laidalla on metsää, niin näette vähän valokeilan leveyttä ja kaarevuutta, tai sitä valokeilan niinku kaarevuutta ja sitä leveyttä, että minkälainen se tosiaankin on. Ja tästä on hakattu tästä vasemmalta. Näkyy vaan noita puupiroja tuossa. Pas, ollaanko me nyt siinä peltoaukiolla? Nyt näkyy vähän se. Joo, näkyy hienosti näkyy näyttää niinku tuonne sisäkurvin ojanpenkulle pitkälle ojan töyräälle, jos olisi niinku tuonne noita. Näkee kyllä varmasti, että jos siellä olisi joku eläin, elukka tai joku tulossa, niin näkyisi. Pystyisin kyllä reagoida aika hyvällä ajalla, odotusajalla. Mutta tämä oli tällainen video. Tai no, en mä vielä lopetakka ajan tästä kotia ja palaan seuraavalla video osiossa tässä näin, kun on kotona. Siihen asti näkemiin. Se oli semmonen video tuokio. Ja sitten mun kurenuksista.
Ja tuota. Tämä tasaus on tämä video tällä erää ja nähdään ensi videossa. Nähdään.